Mä jos... Mitä se? Teistä saattaa olla joku, et varmasti. Tulee. Onks se monta siellä? Vai vittu? Vittu! Joku autolla, kuva autolla. Tuolla on edespäin, ei kuolla. Kuolla, okei. Tuo se rannan toisen puolella. Rannan. Tuo tästä, kato mistä se on tuo ihan toinen. Se kuoli vittiin. Se kuoli. Mikä vittu? Kossa. Tää on susikossa. Siis?
ole ruumia. Mä johtan ne oikein, että siellä on pitutin. Kurku ampuu sinne, tai yritti ampua. Joo, se on sellaista matkata. Mä menen tänne just vasemmalle. Right.